Swear I'm real as fuck, and I promise that I'm here regardless if I'm here enough. God damn. Ja morjesta vaan kaikille, se on Maxvin täällä taas. Tervetuloa Maxvinin kanavalle. Tänään teille Call of Duty Black Ops 3 tarjolla, ja tää oli ihan hyvä gameplay. 45-8-20 konfirmia, kill konfirmia tosiaan pelata, ja mä oon taas oppinut tykkäämään kill konfirmista. Mulla oli aika tässä tää alkukodi, niin kun mä pelasin aika pitkälti vaan niin Dominationia ja Hardpointia, mut nyt mä oon taas löytänyt sen, että hei, kill confirmed. Hei, tää on hauska. Mä oon yleensä jokaisessa kodissa, niinku mä oon kaikista eniten tykännyt kill confirmedista. Mun mielestä niinku kill confirmed, se on silleen, että sä pystyt aika hyvin pelaamaan sitä yksinkin. Et se ei niinku haittaa, vaikka niinku porukka, muu porukka vetäis niin huonommin. Et jos sä vaan niinku oikeesti kerät tägejä ja saat paljon tappoja, niin sulla on mahdollisuus kantaa se koko tiimi yksin. Jos sä niinku tommosessa muissa objektiivisissa pelimuodossa, niin se on ehkä vähän hankalaa niin silleen niinku voittaa yksin sitä esim. Jossain Dominationissa. Niin vähän vaikea on yksin käpätä niitä kahta lippua ja pitää niitä kahta lippua. Mut se ei oo tänään aihe, vaan tänään mulla on ihan aihekin niinku yleensä. Aina minulla on aihe. Ja sen takia minä sitten sen joku takia ihmeessä sanon, että minulla on tänään aihe taas. En mä tiedä, taas mä selitän. Mut puhutaan siitä, että niin mitä jos mä voittasin Lotossa? Nyt on Lotossa niin tällä viikolla 14 miljoonaa euroa. Ja jos olisi niin tuplana vielä, niin se on 28 miljoonaa euroa. Eli aika vitusti rahaa. Niin mä vähän ajattelin, että vähän semmosia mielipiteitä, että mitä mä tekisin semmoisella rahasummalla? Mitä mä tekisin miljoonilla euroilla? Ja ihmeessä tähän alkuun heti laittakaa ihmeessä sitä kommentteja, ties myös, että mitä niin työ tekisitte. Että jos niin kuin nyt teille kävisi silleen, että työ nyt ensi perjantaina tai perjantaina, kai se lotto, niin kai se on lotto, kun arvotaan, niin te voittaisitte sen pääpotiin, niin mitä työ sillä tekisitte? Laittakaa sitten ihmeessä sinne kommentteihin. Mutta itsellä olisi ainakin, että mitä mä tekisin, niin ihan alkuun mä hommaisin oman asunnon. Mä en tiedä minkälaisen. Mä veikkaan, että mä en ostaisi niin kuin mitään hirveätä mansionia tai tällainen, koska mä en tarvii semmoista. Mulle riittäisi ihan hyvin vaikka joku kattohuoneisto jostain Helsingin Kuopion, jostain tämmöisessä isomman kaupungin keskustassa, jossa olisi oikeasti niin kuin hyvä internetyhteys. Se ehkä niin kuin kaikista tärkeää, että mä haluan sitten kunnon internetyhteys. Semmoisen tosi hyvän, tosi nopean ja toimivan. Semmoinen oikeasti, mikä toimii niin kuin käytännössä koko ajan, koska mä tykkään tehdä kuitenkin YouTubea ja tälleen, ja sitten jos netti pätkii, niin netti on hidas, jotain tämmöistä, niin se vaan haittaa sitä tekemistä. Eli mä haluaisin semmoisen varman hyvän netin sinne, että se periaatteessa niin kuin sillä muuten sillä niin kuin sijainnilla, että missä niin kuin asuisi, niin sillä ei ole väliä. Ja niin kuin just sekin, että välttämättä mä en edes mitään omaa kotitaloa välttämättä hommaa. Mulla ei sille ikinä semmoinen niin kuin tilan tarve semmoinen, että mä tykkään tykkäisin asua vaikka ihan kerrostalossa. Monet niin kuin mun kaverit esimerkiksi sanoo, että he eivät missään nimessä halua asua kerrostalossa ikinä missään nimessä. Mutta niin kuin itsellä on silleen, että mä kyllä mun mielestä niin kuin kerrostalossa ei ole mitään väärää. Et se, totta kai sitten pitää olla semmoinen, että jos tätä YouTubekin tekee, niin silleen, että kunnon ääni eristys. Että oikeasti mä pystyn jatkamaan tätä tälleen, että mä pystyn puhumaan vähän kovempaa ääneen. Ja sitten jos tarve on huutaa, niin voi huutaa. Ja silleen, että se ei häiritse sitten sen talon muita asukkaita. Totta kai muuten sitten, niin kuin jos mahdollisuus esimerkiksi olisi, niin hei, miksei niin kuin jossain omaa kotitalossakin asuisi. Ei sillä niin kuin sillä asumuksella ei ole mitään väliä. Kunhan niin kuin pääasia on, että siellä on oikeasti kunnon hyvä netti. Että niinku ei, niinku täälläkin niinku tää netti on vähän, siinä on jotain, vaikka se on tosi nopea tälleen, niin siinä on silti jotain ongelmia, että se ei niinku niin nopeasti. Esimerkiksi striimauksessa, niin niinku se striimaus käyttää käytännössä sen kaiken nopeuden. Ja sitten, että niinku mitään muuta pysty tekemään tai jotain tämmöstä. Siitäkin ehkä pitäisi vähän erikseen, että minkä takia niinku striimejä ei ole ollut, vaikka mä oon sanonut monesti striimejä, niin pitää sekä erillinen video tehdä. Se, käytännössä se olisi varmaan ensimmäinen, mitä mä niillä miljoonilla tekisin, että hommaisin oman asunnon. Siinäpä se sitten periaatteessa olisi. Varmaan jotain päivityksiä tekisin niin kuin näyttöihin, ostaisin jotain kunnon 144 Hz näyttöjä, jotain tämmöisiä kunnon niin kuin pelinäyttöjä, jotka oikeasti on tarkoitettu pelaamiseen. Jotain niin kuin oikeasti niin kuin semmoista öky-shittiä, jota ei välttämättä niin kuin tarvis välttämättä pelaamiseen, että ilmankin pärjäisi. Mutta semmoista kuitenkin, että sitten voisi väännettää oikeasti, että on sitä parasta. Niin kuin parhain kolme näyttöä, sanotaan näin. Sitten varmaan päivittäisin vähän tietokonetta, vaikka mulla on hyvä tietokone jo nytten, niin varmaan ostaisin jonkun semmoisen koneen, hommaisin semmoisen, rakentaisin semmoisen koneen, missä olisi jotain muutama
Titan X sitten oikeasti joku kunnon prosessori, joku tosi kova prosessori. Ja hommaisin varmaan toisenkin tietokoneen sitten, että niinku semmoista niinku just sä, että sillä sitten kuvaisin, rendaisin, tekisin kaikki muut hommat ja sitten se toinen kone olisi vaan niinku pelaamiseen. Että vaikka niinku silleen, että niinku ei niinku mikään ei niinku hidasta sitä konetta, että niinku oikeesti niinku kun sä kuvaat, niin sä pystyt pistämään täydet kaikki FPS, kaikki tälleen ilman, että niinku se sitten se kuvaus niinku haittaisi sitä pelaamista. Se olisi varmaan niinku semmonen toinen, minkä mä sitten heti niinku niillä rahoilla tekisin. Mut periaatteessa mä veikkasin, että siinä se on. Et niinku mulla ei hirveesti sinänsä oo edes mitään semmosia, että mitä niinku sitten mulla olisi vaan sitä rahaa. Mä veikkaan, että sillä rahalla jos 28 miljoonaa euroa saisin, niin mä välttämättä en kävisi töissä. Mä eläisin niinku silleen, että kuitenkin mietit, että ei kukaan ikinä niinku eläessään varmaan tulisi sitä. Jos et totta kai nyt tuhlaamalla saat jotain ihan turhaa niinku hommat, niin totta kai sillä saat kulutettua sitä rahaa. Mutta jos niinku elät niinku normaalia elämää, sitten totta kai niinku vähän luksurisemmin, tai miten vähän ylellisemmin voisi sanoa tälleen eläisi. Mutta niinku muuten käytännössä itse omasta mielestäni niinku, ei mulla silleen niinku mitään muuta tarvetta on, että kunhan mulla on kunnon vehkeet, millä mä voin pelata kunnolla, ja talo, missä mä voin pelata, ja nettiyhteys, jolla minä voin pelata, niin se olisi mulla siinä. Totta kai sitten varmaan tulisi ostettua joku auto, joku vähän hienompi auto tälleen, mutta niinku muuten sitten ne menisi säästöön, ja sitten käyttäisin sitä mukaan, mitä niinku tarve on, että ruokaan, tälleen, mutta en mä niinku oikeasti, että en mä nyt rupea, että joo, että tästä nyt lähdetään katsomaan, että ensimmäinen 10 miljoonaa laitetaan taloon, seuraavat 20 miljoonaa laitetaan sitten niin autoihin ja tälleen, että oho, siinä onkin rahat ja ollaan sitten silleen, että hupsista keikkaa. Et mulle periaatteessa niinku näillä, mitä mä tarvitsisin, niin mä en välttämättä edes saisi miljoonaa kulumaan. Ehkä just riippuu sitä talosta, että minkälaisen mä hommaan, niin siihen ehkä saa sen miljoonan kulumaan. Mutta sitten mulla on, huomaankin, että hei, siellä on vielä pankkitilillä 27 miljoonaa euroa, niin siinäpä sitten oot. Siinä saat kyllä oikeasti hymyillä loppuelämässä ja siis oikeasti tehdä mitä sä haluat. Sitten totta kai varmaan matkustelisin aika paljon, kävisin eri puolilla maailmaa tälleen. Se on, niin kuin matkustaminen on aina ollut silleen tosi niin kuin mielekäs juttu. Niin se olisi sitten toinen juttu varmaan, mihinkä sitä rahaa tulisi menemään. Mutta et sä, ei niin kuin matkustamiseenkaan, niin kuin mietit, että paljonko jos niin kuin matka jonnekin, niin jonnekin neljä hengen, tai no ei se nyt neljä hengenkään matka, mutta siis niinku yksi henkilö maksaa jonkun tonnin jonnekin kaukaisimpaan peränurkkaan, minne sä pääset lentokoneella, ja sitten ehkä toinen tonni siihen, että sä saat sieltä jonkun hienon hotellin. Mut hei, siinäpä sitten onkin. Miettikääpä montako kertaa miljoonalla eurolla pääset niinku matkustamaan joka paikka, niin ei se siihen matkustamiseenkaan oikein se rahaa kuluu tälleen. Laittakaa ihmeessä oikeesti, mäkin haluan lukea sitä ja vähän niin keskustella siitä, että niin kuin, mitä mieltä työ olette, mihin työ käyttäisitte teidän rahoja. Käyttäisittekö työnne kaikki vai oikeasti säästäisittekö te ja eläisitte vähän niin kuin ylellisemmin, että kävisi töissä, että kävisi niin tälleen niin kuin oikeasti chillia elämään, niin kuin silleen ei tarvii niin kuin murehtia käytännössä mistään. Laittakaa ihmeessä niitä kommentteja. Maksimi kiittää kuittaa tältä erää, me nähdään seuraavassa jaksossa, mitä ikinä teinkään. Se on siihen asti. Moi moi!